Se kuinka onnellinen, vapaa ja virkeä tai sitten taas toisaalta stressaantunut, ahistunut ja väsynyt olo meillä on täysin yhteydessä siihen, että missä kunnossa meidän kroppa on, missä kunnossa meidän hermosto on. Onko se sellaisessa kireessä tilassa vaiko sitten rennos ja vapautuneessa. Keho ja mieli on täysin yhteydessä toisiinsa ja jos keho on tiukassa tilassa kireänä, niin se vaikuttaa myöskin mieleen, että meidän ajatukset on vähän sellaisia synkempiä. Tuntuu, että on koko ajan vähän sellainen selviytyminen päällä eikä pysty elämästä nauttimaan niin vapaasti eikä pysty sitten myöskään vastaanottamaan elämää niin aukinaisen. Keho ja mieli on täysin yhteydessä toisiinsa, mutta mun kokemuksen mukaan keho on se voimakkaampi, mikä siellä aina on taustalla. Me ollaan vaan unohdettu se kehoyhteys ihan täysin, koska me eletään koko ajan meidän mielen pinnalla. Tämä kehoyhteys ja siihen kehoon laskeutuminen päivä päivältä enemmän ja enemmän on sellainen asia, mikä on ollut mun henkisellä polulla ja itsetuntemuksen kasvun polulla kaikkein tärkein ja suurin oivallus. Ja tällä videolla minä koitan nyt vähän aukaista sitä asiaa. Eli päivän sana on kehoyhteys. Kuten minä aikaisemmin jo sanoin, me ollaan vähän niin kuin unohdettu se kehoyhteys ihan täysin. Se on ollut silloin lapsen, kun on oltu sellaisessa puhtaassa läsnäolon tilassa ainakin enemmän, mitä sitten myöhemmin. Niin se on ollut vahvempi se yhteys siihen kehoon, mistä me voidaan tuntea se meidän oma olemus ja se, mikä on meille totta ja mikä ei. Meille kaikille ulkopuolelle tulee aina sellainen viesti, on tullut koko meidän elämämme aikana, että tiettyjä tunteita ei saa tuntea, ne ei ole oikein, ne ei ole hyviä, ne on heikkoja. Ja ehkä sellainen yleensäkin, että tunteiden tunteminen on väärin. Me ei olla hyviä tällaisena kuin me ollaan. Meidän pitää tehdä tota, meidän pitää tehdä tota, olla tollanen, olla ton näköinen, että me oltaisiin hyviä. Kaikki tuo aiheuttaa sen, että me ei uskalleta tuntee sitä meidän todellista olemusta, meidän kehoa, missä ne tunteet asuu. Vaan saman tien kun joku tunne, mikä on se kielletty tunne, tulee vähäsenkin popsahtaa siellä kehossa meidän tuntemukseen, niin me singahdetaan suoraan meidän mieleen, käydään analysoimaan ehkä sitä tunnetta, että miten me saadaan se pois ja mitä meidän pitää nyt tehdä, ja jos se on vähän sellainen vaikka sanotaan arvottomuuden tunne, niin me käydään heti miettimään sitten, että mitä meidän pitäisi tehdä, minkälaisia meidän pitäisi olla, mitä pitäisi tehdä paremmin, että me ei tunnettaisi sitä tunnetta. Tai sitten voi olla, että se tunne kun popsahtaa siellä vähäkin auki, vähäkin tulee sitten tunnetta, niin saman tien kauppaa hakea pizzaa tai kaljaa. Ehkä se suurin hyöty tai menetys on tosiaan siinä, kun me liikaa ollaan siellä mielemme päällä, niin me ollaan unohdettu se meidän todellinen olemus. Me ollaan ikään kuin hylätty itsemme. Ja sitä itseämme me ei voida mitenkään ajatusten mielen tasolla kokea. Että se voi ainoastaan tuntemalla kokea. Mitä enemmän siellä laskeudut takaisin sun kehoon, sitä enemmän se alkaa aueta. Sitä enemmän se sun olemus, se sun energia, todellinen sinä alkaa saada tilaa tulla näkyväksi sun elämää ja siellä tuntee sitä yhteyttä siihen todelliseen itseesi paljon vahvemmin. Ja mitä enemmän siellä saat sitä yhteyttä siihen todelliseen itseesi, sitä enemmän sellainen ulkopuolinen häly, sellainen ulkopuoliset himot ja pelot alkaa menettää niitä merkitystä, koska ne ei tunnu enää niin voimakkailta sitä sun sisintä tunnetta vasten. Myöskin kun sä meet johonkin tilanteeseen, elät jokapäiväistä elämää, joka ikisessä hetkessä, missä sä pystyt olla mahdollisimman paljon läsnä sun kehossa, yhteydessä siihen sun olemukseen, siihen sun tunnekehoon, niin sitä totuudenmukaisemmin sä pystyt ottamaan joka ikisen hetken vastaa sellaisena kuin ne on. Jos sä oot siellä mielen päällä, niin se on täynnä menneisyydestä opittui ajattelu- ja toimintamalleja, mitkä on tullut perheeltä,
ystäviltä, sosiaalisesta mediasta, viihteestä. Ja sitten siellä elät vähän niin kuin niitten armoilla, tiedostamattakin. Me aika helpolla sorrutaan siihen, että kun me ollaan vaikka ahistuneita ja väsyneitä, niin me käydään heti funtsaa kaikenlaisia keinoja, että mistä se johtuu ja mitä pitäisi tehdä toisin, että se ei olisi niin, ettei meidän tarvitsisi tuntea niitä ikäviä tunteita. Vaikka se todellisuus voi olla se, että meidän keho, meidän hermosto on yksinkertaisesti niin jännityksissä. Meidän hartiat on vähän koko ajan ylhäällä ja rintakehä koko ajan vähän sulkeutunut. Se aiheuttaa sen, että meidän on tosi vaikea olla läsnä tässä hetkessä ja tuntee meidän kehoa, tuntee niitä kaikkia tuntemuksia. Koska jos se hermosto on koko ajan ihan kireellä, niin se lähettää sellaista signaalia, että nyt on niinku melkein kuoleman vaara, että se on vaaratilanne, että jotain pitää tehdä, jonkun pitää muuttua ja jonne ei pitää juosta tai taistella. Myöskin ehkä sellainen selvin indikaattori siitä sun hyvinvoinnista on se, että miten vapaasti sun hengitys virtaa. Onko se kroonisesti silleen, että se jää tosi pinnalliseksi. Sun saattaa olla kasvot koko ajan ihan jännityksissä, kurkkujännityksissä, niskat, rintakehä, vatsa on koko ajan vähän sen tiukkana sisään vedettynä. Niin silloin kun se hengitys ei vapaasti pääse sinne kehoon, niin sieltä kehosta ja hermostusta tulee koko ajan sit signaalia meille, että nyt on tosi vaikea tilanne, nyt on paha tilanne. Ja sitten kun tulee elämässä pieniä vastoinkäymisiä tai suuriikin, niin ne on sellaisia, että ne ryskäyttää sen koko laivan kumoon ja sitten mennään vaan entistä tiukemmaksi ja silleen se kierre jatkuu. Ja sitten huomataankin, tai ainakin itse huomasin, että 15 vuotta oli pitänyt vatsaa, keskikroppaa sellaisessa kroonisessa jännitystilassa. Että ei sit niinku oikein tajunnut, että kuinka pinnallinen se hengitys on. Ja kuinka paljon sitten turhaa on ollut sellaista kärsimystä ja mielen synkkyyttä. Ihan vaan sen takia, että ei ole hengittänyt kunnolla. Sen huomaa tässä puhuessakin, kun on vähän sellainen jännittävä tilanne, niin vähän alkaa koko ajan kiristyä hartiat ja rintakehä ja samoin se hengitys menee vähän sen pinnallisemmaksi. Ja se aiheuttaa sitten sen, että minä en ole niin yhteydessä siihen todelliseen minään, niin minä en pysty niin suoraan puhumaan sen, minkä minä haluaisin puhua, se mikä sieltä tulee läpi, vaan sitten siihen tulee mukaan enemmän, kun pongahtaa vähän enemmän sinne mielen tasolle takaisin, niin siinä tulee vähän enemmän sitä conditioning, mikä on menneisyydestä tullut ja sen myötä vähän se ikään kuin sitten vääristyy se meikäläisen totuus ja sanoma. Ja sitten toi samahan tapahtuu esimerkiksi kohtaa ihmisiä tuolla kaduilla tai jossain tiukoissa tilanteissa tai arkielämän tilanteissa missä tahansa, jos sä et ole tietoinen siitä sun kehosta, sulle ei ole sitä kehoyhteyttä, niin aika monessa sellaisessa vaikeassa tilanteessa alkaa kiristyy ja tapahtuu toi, mistä me just äsken selitin. Eli sinne kehoyhteyteen ja siihen todelliseen minään palaaminen, se tapahtuu kärsivällisesti, pikkuhiljaa, keskittymällä vaikka enemmän meditaation avulla hengitykseen ja miten alkaa sitä hengitystä seuraamaan, että missä kohtaa on kireyksiä. Ja jos huomaa, että on vaikka täällä kohtaa kireystä, niin voi vaikka olla sen tunteenkaan ja laittaa kädet siihen tai hengittää siihen. Antaa äänen tulla, jos siltä tuntuu. Ja se kyllä siitä harjaantuu, mutta se kaikista tärkein on se, että pysyy sen kehotuntemuksen, sen tietyn tuntemuksen, mikä sulla on siinä käsittelyn alla, niin sen kaa. Ja se kyllä sulle kertoo, että pitääkö sun tanssia, pitääkö sun huutaa, pitääkö sun itkeä, jotta on taas helpompi olla sen kohankaan kehossa ja ylipäätänsä sitten siinä kehoyhteydessä. Mitä enemmän se keho avautuu, siellä käyt niitä haastavia kohtia läpi, niin sitä enemmän siellä tuntee sellaista vahvaa tunnetta, sen sun todellisen olemuksen. Ja se tuntuu sitten
koko kehossa. Sun ei tarvi olla ainoastaan yhdessä paikkaa, se voit olla tietoinen siitä sun koko kehosta ja sitä kautta liikkuu ja elää tätä elämää. Niin se pystyt siinä sun omassa energiassa, muiden energiat, muiden mielipiteet ei niin paljon horjuta sinua. Siellä pystyt olla enemmän autenttinen oma itsesi, puhuu ja toimii niin kuin siellä haluat toimia. Ja myöskin sellainen itsetuntemus, hyväksyntä ja sitä kautta rakkaus itseä ja myöskin kaikkia muita kohtaa leviää sun elämää, olemukseen ja jokapäiväiseen toimintaan. Tämä kehoyhteys on tosiaan mun mielestä se henkisen kasvun ja itsetuntemuksen niin kuin ikään kuin perusta. Ja tässä oli mun yritys vähän sen avaa sitä asiaa ja varmasti tuun tulevaisuudessa yrittämään enemmän ja enemmän. Koska on itse sitä kautta saanut sitä tilaa ja helppoutta ja voimaa ja energiaa omaa elämään. Tällaista tuli tänään ja toivon, että tämä vapauttaa myöskin sun elämää ja sun olemusta ja siellä löytää enemmän ja enemmän merkityksellisyyttä ja vapautta sun elämään. Hyvää kesää!